pönttöön tukumaan. Eli pitkä tie kuljettu siitä, itse kulkenut vaan sen 8 kuukautta näissä selvityksissä ja on selvitelty isoa Poria, on selvitelty 4 uutta perustettavaa kaupunkia ja myös Kaakkois-Satakunnan kuntaliitosta. Ja koko ajan on hämmentänyt myös tämä sote-paketin ratkeaminen ja ratkaisu. Kohtuullisen tuoretta tietoa noin 1,5 tuntia sitten Juha Rehula oli Huittisten kaupungintalolla puhelemassa ja sain hänen puheistaan sen käsityksen, että sotelle tapahtuu jotakin joka tapauksessa, olettaisin näin. Ja sehän hämmentää edelleen. Tänään uutisoitiin vielä Ylellä, että syksyllä näytti, että Porin liitos toteutuu ja nyt näyttää, että se ei toteudu. Se on tietysti jokaisen oma arvio, mitä se on näyttänyt silloin syksyllä, mutta tällä hetkellä näyttää, että jos kokemäkin päättäisi, että Porin liitoksessa mukana olla, ei varmaan ainoita olla, jotka siinä mukana ei ole. Ja teillä osalta on jännittävämpää. Meillä on tärkeää pohtia näitä rakenteita jopa aidosti. Meidän huoltosuhde tulee pompsahtamaan kiihtyvällä tahdilla ja vaikka se on aina kriittistä sanoa, että tämä huoltosuhde ja vanhusväestön määrän kasvu olisi lainausmerkeissä paha asia, niin tilastollisesti se näyttää siltä, että se kuitenkin kustannuksia kasvattaa. Eli jos ei me liitoksia tehdä, niin pohtia muita vaihtoehtoja. Ja vaikka tehtäisiin liitoksia, niin niitä muita vaihtoehtoja täytyy pohtia. Oma kokemukseni on, että jos liitoksiin mennään, niin helpompaa ja enemmän omissa käsissä se tuntuisi olevan joko tässä Teljan osalta tai sitten Kaakkois-Satakunnan osalta. En kritisoi mitenkään Poria, mutta siinä on se pelko, että kun pienet liittyy isoon, niin meillä on vaikeampi sitä kontrolloida. Arvoisa puheenjohtaja, osa valtuutettu, mitä sinä olet? Varsinaisesti en ole valmistellut mitään ryhmäpuheenvuoroa, mutta näitä asioita tässä nyt sitten niin moneen kertaan on jotain vain käsitelty, että tästä nyt sitten jotain pystyy sanomaan. Ensin totean sen, että kuulisin, että ryhmänä olemme molempien näiden hallitusten kaupunkiyhtiöiden päätösten takana, mutta ainakaan meidän kokouksessa tullut mitään eriäviä kannanottoja, että me kannattaisi tätä, että emme liity Poriin, ja myös sitä, että olisimme mukana edelleen tässä Teljan kaupungin huomisessa. Porihan on itse selvä siinä mielessä, että silloin aikanaan, kun oli tämä Jokilaakson kaupunki vai joku sitten uusi Urjola vai mikä se oli loppujen lopuksi, niin olin silloin jo sitä mieltä, että se olisi ollut vain pieni askel tuonne Poriin päin, että siihen meidän ei pidä mennä. Eli me ollaan täällä laita syrjällä ja laidalla ja se tietää aina, että silloin kun ruvetaan säästämään ja karsimaan, niin silloinhan ne on syrjällä, kun päästään ensimmäisenä. Että se Pori on vaan ihan itsestä selvä. Mitä sitten tulee tähän Teljan kaupunkiin, niin toi hyvähän on nyt, että on taas sitten selvitetty. Eli esimerkiksi tämä, että tässä lukee, että yhdistymissopimus koostuu seuraavista osioista. Sopimuksen perusteet, uuden kunnan kehittämisen keskeiset tavoitteet, taloudenhoidon periaatteet ja tavoitteet, yhdistymishallitus, uuden kunnan luottamushenkilöorganisaatio, uuden kunnan henkilöstöorganisaatio ja henkilöstön asema, yhdistymisestä aiheutuvat muut järjestelmät sekä suunnitelma kuntien palvelurakenteiden yhteensovittamisesta. Niinhän tämä on missään nimessä mennyt haastoon tämä selittäminen. Että jos käy niin, että uutta uudesta Teljan kaupunkia ei tulekaan, niin sitten voidaan tiivistää näidenkin selvitysten perusteella aika paljon tämä kuntien ja kaupunkien sitten tämä
tätä yhteistoimintaa. Ja toi laajasti on tätä ollut esillä. Tässä on ollut kuulemiset ja esillä ollut ja on ollut nämä seminaarit ja on ollut julkaisu jokaiseen kotiin. Ja varmasti kenellekään ei ole jäänyt epäselvä, mikä on homman nimi ja tarkoitus. Kyllä niin sanotusti joudun tämän teknologisesti. Varsinainen puheenjohtaja on saapunut paikalla. Mutta tämmöinen niin historiallinen näkökulma ensin, että Kotimäkihän on jo kerran tehnyt yhden liittymissopimuksen. Sille tuli huonosti. Tänään ollaan tekemässä joko kahta tai vain yhtä. Ja mahdollisuuksien mukaan muut kunnat sitten päättää sen, että nämä toinen ja kolmaskin vielä sitten torpedoidaan tavalla tai toisella. Eli historiallisesti me ollaan aika paljon oltu tekemässä näitä kuntaliitoksia, mutta huonolla menestyksellä. Ja jos koria tarkastellaan, niin henkilökohtaisesti tämä ei ole ryhmämielipide, että 1980-luvulta saakka olen kokemaan kansalaisilta koittunut sanoa, että älkää nyt hyvät tiimiset, viekö niitä kaikkia vähäisiä rahoja sinne torin kauppiaille ekasuttu, niin siitä siellä. Sitten aletaan täällä valittamaan, kun täältä ei saa mitään. Täällä ei ole mitään. No, sitten kun kysytään, että no miksi täältä ei saa mitään, niin se on niinku huono selitys. Sen takia tietenkään, kun kauppiaat voivat lähteä posketella postajia. Vaan kaikki on viikuttanut rahansa torin niin sanotusti. Ja sen vuoksi tässä nyt kuitenkin on niin pitkä matka tuonne korin, että mun mielestäni meille riittää se aivan mainios, mitä sen olemme saaneet näitä erikoissairaanhoitoja, ja uskon, että näin tullaan tulevaisuudessakin saamaan. Ja kuitenkin sitten, kun tuolla näitä korin tapauksia tuolla aikaisemmin jo puhuttiin, niin ei niin kauheasti nähdä siinä mitään hyvää sillä, että kyllä siinä tämmöinen selvä käy oikeasti, että hiukan sivussa ollaan. Nyt on arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutukset, hyvät valitustaviot. Varamiehiin siinä mennään meidän puolella. Mutta kyllä tuossa sellaisia asioita on ollut niin kuin valistuneita veikkauksia ja sellaista toimintaa, että aika paljon on auki asia. On ihan varmaa, että mitä tahansa me tehdään, niin näiden kuntien kesken ei periaatteissa ja arvoissa ja toiminnoissa ole niin paljon eroa, että mitään suuria muutoksia, millä tavalla tällä alueella asukkaita kohdellaan, niin tulisi muuttumaan. Onpa se kokoonpano tässä sitten mikä hyvänsä kuntien kesken, tai ollaanko me sitten itsenäisiä, miten aiotaan. Mutta jollain tavalla tässä koko ajan käy mielessä, että jos me kolmatta kertaa ruvetaan tätä Keski-Satakuntaa hääräilemään kasaan, lähdetään taas vähän niin takaa, otetaan pikkusen taaksepäin ja ruvetaan sitten kolmen kunnan kanssa keskustelemaan. Varmaan kun 2006 aloitettiin pistämään Jokilaakson kaupunkia pystyyn ja